Eli tänään mä läpäsin alkuun. Kerätäis vähän läpi, mitä mä tein. Tyypit on vähän omasta mielestä vähän vaikeita joskus. Jos mietit, tässä on vähän tämmösiä, nämä hyypit on vähän omasta mielestä vähän vaikeita joskus. Niinku musiikitahti. Se vaan holdaat. Sitten sä oot täällä, niin tee sun mitä niinku painaa mut oikeas kohtaa. Niin nyt tulee se, missä sun pitää painaa oikeata tahtia. Oikeastaan. Nyt tulee... Sinne tulee tämä droppi. Ja siis sun pitää painaa tosta sinisestä, muuten se selviää. Nyt jos sun pitää painaa tosta, siinä ei se musta. Niin nyt se tästä miniveiksi, niin sun pitää painaa siitä. Paina tosta sinisestä ja keltaisesta. Noista kaikista orkesta. Tässäkin, nää klikit sun pitää painaa. Nää klikit sun pitää painaa leikkynä. Ja sitten tämä siippi sun pitää vaan mennä vähän ylöspäin, että se olemme liian ylös. Sitten taas tuoli. No sä painat oikeastaan jokaisen melkein. Paitsi näissä punaisessa, et sä painaa. Ei niin sitä punaisessa sortissa, mitä sä painaa koko ajan. Sun pitää painaa koko ajan. Tulee tämmönen veivi, sun pitää painaa tasaisesti. No sun pitää painaa. Tässä sun pitää painaa vähän leikkynä. Jos miettii. Mutta et sä painaa kyllä liian ajoista. Eiku liian leikkynä. Eikä liian ajoista. Mitäkään tolleen. Tässä on edelleen semmoista veiviä, että se tarkoittaa se sitten painaa. Tässä on vaan painittelee noita portaaleja. Sitten sä painat holdaat ja koetat olla osumatta näihin mustiin. Sitten sä oot tässä, niin sä painat vähän leikkinen ja tästä jos on tässä sitten tää veivi, sen pitää vaan opetella. Tossa vähän spämmää niin kova. Jos mä itse spämmää, mutta täällä on tuolla punaisen. Tossa vaan spämmää, tässä näin. Aina kun vetää akuun, niin pitää olla varovainen. Ettei kuole tähän hittiin. Ja noin vähän leikkinyt tässä näin. Vähän leikkinyt. Tää on niistä vaan paineen pidetystä ja sitten se kastaa läpi toisesta painokesta. Mulla on niin huono tuuri, että mä kuolen 4 kertaa. No siis tohon noin. Ja 3 kertaa jos ylittäisi. Mut joo. Nyt me siirrennään siihen. Te näette, miten runeinen tämän pelin ja sen completion. EI! Taas! Ei vitussa! Ei vitussa! Ei, toi on niinku unlucky! Siis ei jumakauta tää leveli! Siis toi on niinku nyt, toi on niinku unlucky! Unlucky! Nyt on! Mä pääsin akuun! Mä pääsin läpi, mitä helvettiä? On. Mä keskitymme. Niggas know I
Mä pääsin akuun! Mä läpäsin akuun! Let's go! Mä läpäsin akuun! Holy shit! Mä läpäsin akuun! Holy shit!